Mutta kerro mulle, miksi muurarit ja rakentajat haluaa kokoontua Eduskuntatalon portailla osoittamaan mieltä tai ilmaisemaan mieltä. Saamaan ulkomainen työvoima samalle viivalle työskentelemään meidän kanssa ja ottamaan verokortit ja maksamaan velvoitemaksut niin kuin me itsekin tehdään, että he olisi etuoikeutetussa asemassa työhön näin kuin mitä me itse ollaan. Mitä te toivotte päättäjien tekevän nyt? Ja toivotaan tekevän tietysti sen, että he asettaa heidät samalle viivalle mitä itsekin ollaan. Että pää ainakin aukaistaan siihen. Onko Eduskuntatalon portaille tulossa muita kuin rakentajia? Kyllä on. Kenen luona sinä olet käynyt puhumassa asiasta? No SAK:sta asti sitten AKT, Palvelualan ammattiliitto, Tehy ja Super, eli terveydenhoitoala, metalli, myöskin telakkaväkeä. Ja toivotaan saa sinne tulla kaikki muutkin, jotka vaan haluaa. Paljonko odotetaan väkeä? 20 ihmisestä 20 000 ihmiseen. Tämä on ilmoitettu viranomaisille. Kumpaa sinä uskot? Minä en usko mihinkään, että minä toivon, että tänne kaikki tulee ja uskon siihen, että paikat täyttyy siellä.